kaupunki. Mä oisin ottanut tota noin, tota ton, ton ottanut kaljaa vitus, jo sen autolle. Sillä on hyvä, sillä on vaan räsmärät tavaraa. Josko hangat tuossa olisi ollut, niin olisi mennyt vielä lähemmäksi. Jos kerkesin laatikon ostaa, juoksi vittu äkkiä. Ei sillä tykkäänyt. Mä en saanut edes säkkiä. Osaat tullut säkkä puhuttiin. Tuonne pitäis laittaa nyt joku juttu, että ei pääse nyt sisälle. Tuonne pitäis laittaa joku. Ne ovethan lukos. Tupelle. Siellä on nyt tilanne. Mä en kuulu. Mä hyvä, että yhdellä olis korva. No mulla on aina. Eli. Aika huono kivi tässä kuulu. Mila, mila. Toi. Noniin. Mietoinen. Ah, hei, tulee toinen. Toinen boksi. Mä sanoin, että tulee kaksi boksia. Mä sanoin, että tulee kaksi boksia. Ei yksi boksi riitä. Kyllä nopea tuli. Toinen tuli tuolta, toinen tuli tuolla. Poliisitapaus Niinivaaran SS. Tämä on aika vakava tilanne, koska ei yleensä tarvitse kahta. 3-3. Ei, kyllä se. Tuossa joku vakavampi juttu, kenen se on noin muuta. Tuo nuori tyttö liittyi sen jotenkin, ne varmaan kuulustelleesta. Mikä muija? En mä tiedä, se on joku 15 vuotta, olisiko ne varmaan kuulustelleesta. Se liittyi tuohon jotenkin. Ja poliisit. Tää ahisteltiin. Ja pois ja lähtee seuraavaan kauppaan. Mitä muija sai? Nyt tulee vähän minun maistoja. Ei yleensä tarvii 4 koppaa. Tuo on kuva kaunis. Tavaras varmaan. Onko sä sitten useampikin? Tämmöstä täällä perjantaina Niinivaaran Assella. Nähän kun ne kantaa sen ulos. Hui vittu, kun itsellekin rupeaa nyt pelaamaan. Se tulee minun. Mikä on tämä? Säikähin saatana ekana kuin penkki lentää. Mennäänkö se penkki vaan lentää? Kohta tulee minun. Kohta tulee minun. Kohta vittu tulee meikä. Meikäläisen kippuun saatana. Mitä vielä väärä siinä? Ostin laatikkoa lähdetty. Aika pelottavaa. Mä otan videolle tän. Siellä juoksee yksi kaveri kauppaa, et pääse sisään. Mikäs kaveri se oli? Mitä? Se on joku, en tiedä, mutta se on joku päivä tai... Se vaan just sinne sisällä. Joo. No se kuva joku, no miksi se just sinne sisällä? Idiot. Lassi, josta tuommoinen farmari niissä. Tilanne meni vakavammaksi. Eipä tuommoisen sen pitää pois sieltä. Niin no, onhan tääkin parempi. Osti laatikkoa lähdetty äkkiä, että ei mulle käy mitään. Et tuossa vaan muuttunut mitään, kun lähti poika. Siellä tulee. Ei mun mitään. Ei oo kun mies on nainen. Ai piti. Se on piti nainen. Ei oo toi. Eikö oo pitää rikkoa? Mitä rikkoa? Joo, näet on ihan psykopaari. On käynnissä. Hakeudu hoitto. Näitä on mitään hullut kuvin näyttämässä. Tommosen olisi voinut puottaa ykköselle. Tommosen olisi voinut puottaa ykköselläkin alas. Olla se vielä karhuu. Mitä vittu? Kaikki vaan ylleensä näyttä. Se on alkoholisti. Tuo on siellä rikki ihan. Alkoholisinkin joka päivä. Eipä ikinä. No niin, Lasse. Meikä tuli tämän ravinto parkkiin. Kuka? Miikä? Läpi maailman. Kuultiin vittu alasas ne ääni. Mulla on kamera päällä, mä en voi sanoa mitään. Tää on julkinen paikka. Oli kaikki hyvän näköinen. No ainakin ääni. Se on niinku, siinä on vähän niinku Sparkan näköinen ralli enää. Ei siinä on ralli. Ei jättä maailman auttaa. Ei auttaa. Kuulisiko ne ääni? Vittu. Missä ne nuora puhuu? Joo, mä lähden auttaa. Tulee valittamaan. Mitä tuolla tapahtuu? Siellä joku hullu rupas riehumaan. Kaupassa? Jaa. Pisti... Se käyttää varaa, kun se näin kutin on. Heitti penkit maahan ja rupas riehumaan sieltä. Asiallista. Tää on kuin isossa maailmassa. Todellakin, todellakin. Kyllä ihmisiä kiinnostaa. Joo, tämmöstä täällä Niinivaaran S-näinen perjantaisin.